Rakas, mitä sä teet? Ai mä vaan. Mä huolla ruohonleikkuja. Ajattelin vaihtaa tänne uudet hopeaöljyt. Eli siis öljy, missä on hopeaa seassa, eli vähän orastavasti metallihiukkasta. Mut kyllähän se aina pitää vähän olla saman verran kuin sevynkoneessa. Älä naura siitä. Musta tuntuu, että tässä ei ole niin paljon kuin sevynkoneessa. No ei. Annatko mulle sieltä ihan ruuvimeisselin pitkään? Juu, mä ajattelin vähän huoltaa tätä. Mä jo kerkesin tosta. Se oli hyvä, mikä oli tätä just. Otin ton terän irti. Joku oli leikkinyt, että se on joku pyöräkone ihan selvästi. En tiedä, missä rouva oli ajellut. Mä en useastikaan aja hiipun pallon ympäri ja muuta. Meinasin just sanoa, että kukahan meillä on eniten tää ruohoa leikannut tänä kesänä. Niin. Ja välillä jää niitä hiipun palloa ja sitten no yllättävän kovaa peliä noin rispiit kanssa, kun vetää ylittä, niin siinä on vähän aikaa menaa sarviksen lastua ilmassa. Että on, niin nyt on hyvä, niin on terotettu toi terä ja nyt vanhat öljyt laskettu pois ja pitäisi laittaa tommosta, mitä on tossa kannussa, tommosta tilalle sinne, että onko siellä nyt väliä, kunhan se on öljyä ja sitä on tarpeeksi. Mä meinaan sen verran katoa, että ei ollut mitään hätää, meillä vielä tikun pää kastu tässä. Kastu, mutta lyödään teijät pauselle, niin mä tässä häärään ja katsotaan sitten vielä vähän aiempäin. No niin, nyt on öljyt sisällä ja pitäisi varmaan katsoa tää ilmansuodatin. Meillä on ollut ajan, se ei ole aikana ollut kertaakaan auki. Okei. Se on vähän sen näköinen, että se on vähän uinukki. En mä tiedä, onko se nyt paljon vai vähän, mutta onhan siinä sitä. Mä oon pitänyt siinä, mutta se ei ole ihan tohon vissiin. Mullahan on ollut aina siihen laatikko päällä. Pääsee ihan putsaamaan tätä. Mm. Yllättäen hyvin se on käynyt. Sitähän se ei ole ollut se laatikko siinä. No se ei nyt ollut, niin totta. Niin. Mä oon yleensä yrittänyt laittaa niin, sen laatikon. Niin, laatikon ja minä otan sen aina pois. Niin. Just sillä, että se pysyisi vähän suojassa. Et, kuinka hyvin saakaa vettä täyteen? Vettä täyteen sen. Ja sitten tämä pikkusuoratin on aika tukossa. No vähän, no. Teki ehkä ihan hyvää tänne huolta. Joo. Vaan nyt kerran 3 vuoteen ihan hyvä. Ei vaan ihan toi, että meillä niin kauan ollutkaan. 2 vuotta. 2 vuotta, joo. Ja kuitenkin maksoi 40 aito Pildeman leikkuritorissa. Mut hyvin se on siihen nähden pelittä. Oh. Monet kerrat jo leikattu. On ja sitten tää oli se niinku tekee sen muhjun sisälle tonne alle muhjuttava, niin mä modasin. Tuossa oli muovin läppä, mikä on jousilla, niin se pois ja tuohon töttöröön vähän muokkasin, että nyt se heittää ne pihalle, niin on hyvä siitä ja toimii. Mutta ei mitään, katsotaan tuossa, teleportataan teidät tuonne nurmikon leikkuuseen, keke pääsee sinne, ei muuta, 1, 2, 7. Se toimii ja katsotaan tähän sieltä uraa. Nyt se leikkaa oikeesti tollain hetkaan, että vertaa tänne, niin siinä on maantunut puolella. Siinä on ihan eri näköistä, mitä leikkuu jäädä. Mikä sulla on? Pitää kohta heitellä rispiitä, kun saa nurmikon leikkaa. No niin, tehtiin vahdinvaihto. Rouva menee tuolla, niin mä näytän teille, kyllä tässä vähän on eroa. Tää on sitä vanhalla terällä tuolla. Ja tässä on sitten uudempaa, että leikkaa se nätimmin mun mielestä kyllä.
Kyllä, ja tähän piti jättää semmonen pieni paikka, kun hiipu kävi vetää liukumiina, niin en viittinyt ihan tuoreeseen vetää sen läpäjää, niin ei kivasti. Niin. Mutta tästä huomaa hyvin, kato, kun se ei oikein jaksanut purra, niin nyt sitten mennään tänne, mikä on just leikattu tuolla uudella terällä. Niin. Mä vedän tuolla tällä, mitä mä pääsen ympyrää ajamalla sillä, ja rouva vetää noin reunat aina, niin yhteistyö, mä pääsen tekemään sitä, ja moni, että kun mä teen tämmöntä apuvälineen, sitä vartenhan on tarkoitettu, että nämä on apuvälineeksi, ja mä en pysty muuten ruohon leikkariin, kun ei pysty sillain kävelemään, että kun lonkkapala sinä selkä on, mikä takia lähtee toi jalka alta, niin mä pystyn tälläin tekemään. Ja ei ainakaan käyttöohjeessa ole kielletty sillä lailla, että sulla on toisen kädessä ruohonleikkuri. Mutta tälläin, kun joku sitä on sanonut. Mutta tää oli perjantai tälläin, mitä tehdään. Ja kohta rouva lopettaa, aletaan heittelee rispiitä koiralle, kun tulee vähän enempi viileä. Niin justiin vaatii sille uudet vedet tälle päivää vaihettiin. Ja tuossa on rispii tähän kantaa koko ajan, mutta odotellaan, että tulee vähän viileempi, niin heittää muutaman kerran, kun nyt on kuuma, niin ei viitti sillä, että sehän hakee niitä vaikka 2 viikkoa, kun ei se itse älyä aina lopettaa, jonnehän pitää. No jaa, sieltä löytyy jotain äänestä päätellä. Mutta ei mitään. Kiitos, että katsoit tämmönen perjantai-video meiltä. Ja mitä hiiputiipu sanoo siihen? Onko sulla kuuma? Onko sulla noin kuuma? Niin. Ei mitään. Kiitos, että katsoit, ja muistakaa pitää itsestäni ja toistani erittäin hyvää huolta. Ai niin, tärkein juttu. Seppo, kiitoksia Seppo Pajula. Kävit maanantaina, kiitoksia että kamerasta Keijolle. Nyt erittäin paljon helpottaa elämää. Ja ei muuta. Moikka moi!